tämän pitkän erottaan ajaksi perinteiseen viikon otteluun, niin sanottu henkilökuvaan. Tänään meillä on toki henkilö, mutta enemmän puhutaan kuitenkin asiasta kuin henkilöstä, jos se käy sulle repa. Kyllä, kiitos. Lämpimästi tervetuloa, eli LP-viestin tilastomies niin sanotusti. Tämä tilastomies on semmoinen käsite, jota tässä 10 minuutin aikana nyt sitten vähän yleistetään, ja myöskin naisten maajoukkojen mukana olet jo vuosia ollut. Ennen kuin lähdetään siihen, mitä sä teet, niin miten sä olet tähän hommaan aikoinaan niin sanotusti ajautunut? Joo, oikeastaan se alkoi silloin piivolleen aikana, kun tämä tuli tämä datavolleen tänne mestaruusliigaan, ja silloin Ismo Tuominen oli tämä valmentajana, ja Ismon kanssa sitten mentiin tuonne Tuomas Mikkolan kursseille, ja siitä se sitten lähti. Mä olin sitten piivolleen mukana, niin kauan kuin piivolleita oli olemassa. Ja sen jälkeen sitten musta vielä eka harjoituspelin tuolla maailmanliigaa, kun tilastoit Iskan kanssa, niin mä sain oivaisemmin, kun oli vissiin 5-3, ja todelliset tilastot oli 27-15. Niin, vähän jotain jäi poiskin siinä välissä. Mutta siis tämä on kestänyt niin sanotusti 15 vuotta jo tämä sun harrastus tilastojen kanssa. Joo, kyllä. Sitten joo. Hei, mä oon ollut poikien maajoukkojen mukana ja naisten. Ja... Niin, et sä ollut jossain kaukana maailmallakin poikien mukana kertaalleen arvokisoissa? Joo, se oli hieno vuosi se. Se oli sitten 95-96 ikäluokka. Päästiin niin kuin EM-kisossa neljänneksi, yhtäkkiä päästiin MM-kisoon ja oltiin Meksikossa ja sitten päästiin vielä tuonne Hollantiin nuorten olympiafestivaaleja. Se kesä meni kyllä siinä sitten reissatessa. Mä oon nähnyt, kun sä hikoilet tuon läppärin ääressä täälläkin, niin Meksikossa varmaan sitten hikoilutti vähän enemmän, mutta se on sitten vielä toinen tarina. Hei, sä mainitsit jo datavolleen, eli joo, se on se lähtökohta, eli se on se ohjelmisto, jonka kanssa tilastoja tehdään. Kuinka paljon toi homma on muuttunut tämän 15-20 vuoden aikana? On, niin kaikki vehkeet on kehittynyt. Tietokoneet on kehittynyt, kamerat on kehittynyt. Ohjelma on kehittynyt ja kaikki on tullut niin kuin helpommaksi oikeastaan. Että aikaisemmin sitten kameratkin oli sellaisia, että piti niitä videoja pakkailla monta tuntia ennen kuin pystyi työstämään niitä. Nykyään ne tulee suoraan sitten pelin jälkeen, kun painaa stoppia, niin voi laittaa sitten heti jo on toi käymään läpi sitä peliä. Joo. Sä johdatat hyvin tätä keskustelua. Nyt tuli jo videotkin esille. Tänään on torstai, tänään on matsipäivä. Joo. Mitä tätä ennen on tapahtunut? Teillä on liigablogi vastassa. Mitä tätä ennen on nyt tapahtunut sun osalta? No oikeastaan mä aloitin sitten maanantaina mä rupesin katsoa noita blogin vanhoja pelejä. Kävin niitä vähän läpi ja laitin semmoisia juttuja, mitä me halutaan nähdä niistä niin sinne tilastojuttuihin. Sitten mä tein videoklippejä niistä ja sitten mä tein semmoinen tietyn analyysipaketin aina meidän valmentajille, mistä ne sitten saa vähän niin osvittaa, että mitä sieltä pitää katsoa videolta. Ja sitten katsoin niitä videoja ja sieltä tulee sitten ideoja, niin kuin millaista taktiikkaa ruvetaan käyttää. Ja sitten oli videopalaveri, oli eilen. Siellä mä olin sitten pyörittää videoita ja siinä oli kaikki pelaajat mukana ja pelaajat tekee muistinpanoja ja jotkut pelaajat halusivat vielä omia lisävideopätkiä, niitä mä tein ja sitten mä vähän sitten rupesin sen jälkeen jo kattelemaan Kangassalaa. Laittelin niitä aikaisempia pelejä, eilenhän niillä oli vielä yksi peli, että tämä ilta tulee aika pitkäksi, kun pitää sitten vielä huomiseksi tehdä Kangassalaa valmiiksi noin valmentajille. Niin, se on semmoinen niin kuin loppumaton suo niin sanotusti tässä vaiheessa. Tässä on neljän pelin viikolla vedetty, niin ei paljon vapaa-aikaa ollut. Niin, tai se vapaa-aika on käytetty tähän. Hei, se kun sanoit, että pelaajatkin haluaa niin kuin nähdä erilaisia asioita, eli sä paketoit sinne hyökkäyksen, sä paketoit sinne syöttöjä, sä paketoit sinne vastaanottoja. Joo, kyllä. Mitä ne yksittäiset pelaajat sitten kaipaa? No pelaajat kaipaa esimerkiksi sellaisia, että jos on vaikka torjunta-askeluksista ollut valmentajan kanssa jotain juttuja, ja sitten haluaa nähdä, että miten niitä toteutetaan ja valmentajan kanssa katsoo porukas niitä, että mitä siinä on vielä hiomista. Sitten syöttö esimerkiksi niin EM-kisossa, niin Koskelo Rosa halusi vielä niin ekstrana niin syöttöjä. Mitä niin videopalaverissa näytettiin, hän halusi vielä niin ekstrana nähdä kaiken näköisiä hyökkäyksiä ja syöttöjä. Mä tein aina hänelle omaa video vielä sitten, mitä hän halusi. Niin, eli Aika hyvin nousi, se on totta. Käytännössä kaikille pelaajille on erilainen peliroolista riippuen se erilainen asia, mitä katsotaan, mutta sitten katsotaan totta kai sitä joukkueen yleistä pelaamista. Otetaan nyt vielä esimerkki, otetaan vaikka Anna Chakan, joka nyt on aloittanut kauden hienosti, keskipelaaja. Mitä hän katsoo tai mitä hänelle tehdään esimerkiksi tätä iltaa ajatellen? No hän halusi katsoa, niin kuin miten keskari torjuu. Typpääkö aina hänelle siihen, että pelaako ne niin kuin yksi vastaan yksi ja sitten miten ne vähän niin kuin puolusteleekin, että mihin päin hän rupeaa kääntelemään sitten. Mutta lähinnä sitä, että miten se keskari vastustaa hänen torjuva keskari pelaa. Jos mietitään, jos se olisi nyt Jalen Kinney, kun ollaan etukäteen. Nyt me ollaan paljon viisaampi, kun tämä tulee ulos. Takapassaritilanteessa tulee passi aika paljon, pateria selän taakse. Kyllä.
Eli näitä tämmöisiä juttuja tämmöisiä katsotaan. Tämmöisiä juttuja, että mihin päin ne kääntelee. Ja torjutaankin sitten varmaan otetaan apua vähän laitureskissa, se on sen verran kova pelinaine, että yksi ei ihan pysty torjumaan kaikkia hyökkäyksiä. Totta, tämähän täytyy olla saumaton tämä yhteispeli valmentajan kanssa sulla. Eli sä jo näiden vuosien aikana, kun sä oot Tomi Lemmin kanssa toiminut ja Janne Harjun kanssa, niin sä joo. tiedät jo tarkalleen, mitä hän haluaa. Kyllä joo. Joskus syötään vähän jotain uutta tietoakin sinne. Niin, pojat oppii. Niin, joo, just näin. Hei, sitten pelin aikana. Sulla on toimipiste tässä, missä me ollaan, eli joo. tässä kentän päädyssä. Sähän käytät tässä vähän muutakin kuin normitilastomies, eli sä käytät hienoa Salohallin videotaulua siinä ohessa, mutta tuo tilastointi. Nyt täältä lähtee syöttö täältä viestin joo. päästä. Mitä sen jälkeen sulla tapahtuu? No, painan niin kuin pelinumero, sitten on niin kuin koodi, sitten mistä se lähtee, mihin se menee, ja sitten painetaan piste. Ei piste tarkoittaa sitä, että se menee niin kuin verkon yli se pallo, ja sitten ketä vastaanottaa, ja sitten se laatu. Eli tavallaan siinä vaiheessa niin kuin se vastaanoton laadulla, niin kuin tavallaan sitten niin kuin arvostellaan syöttökin. Aivan kuin, niin kuin syötössäkin sitten niin kuin puolustuksen laadulla ja torjunnan laadulla arvostellaan se hyökkäys. Niin, eli mitäs sitten, kun tulee sellainen kunnon palloralli niin kuin naisten peleissä, niin meneekö hapoille jo? No vähän menee sormet linkkuun välillä. Sitten niitä voi videolta jälkikäteen lisäillä. Ja. Mutta kyllä aika hyvin pysyy mukana. Lentopallossa on tietty rytmi, että ei sun tarvitse kuin vilkasta sen ääntiä, että jos se tulee kakkospuolelle, kuka sen lyö ja on tietty rytmi. Tietysti noita itämaisia joukkoja vastaan se on vähän haastavampi. Joo, niin Kiina vastaa sekin, että vähän samannäköistä pelaajaa. Mutta sä tunnet mestaruusliigapelaajat, totta kai sä näet numerot tästä hyvin, mutta sitten vastapuolella taas ne numerotkaan näy. Eli joo. sä meet aika paljon myöskin sillä, että mitä sun silmä näkee niin kun, tai mitä pää kertoo joo, sulle. Kyllä. Joo, kyllä siihen tottuu. Lentopallo on yllättävän sellainen samankaltainen peli kyllä, että siinä on sellainen tietty rytmi. Eikä paljon mene, vaikka et sä katsoa sitä pallorallia, niin aika tarkkaan sä tiedät, missä on tullut ja mihin se on mennyt. Jos me puhutaan vaikka siitä syötöstä vielä sen verran. Tuossa selostuksen yhteydessäkin niin mainitaan sana S, joka on siis se, että tulee käytännössä sillä syötöllä pinna. Joo. Sitten syöttövirhe, se nyt on luonnollista, eli se syöttö ei ole mennyt verkon yli tai on mennyt rajojen ulkopuolelle. Mutta sitten sä teet sille monta muutakin eri arvostelua sille syötölle, eikö totta? Joo, siinä tehdään, että jos se käy tuohon niin 3 metrin viivalla, niin se on niin kuin huuto, että se on sellainen, että siitä pystyy vielä nopeat pelaa niin kuin pienen riskin, ja huippupassarit pystyy aika hyvinkin pelaamaan. Sitten on niin kuin plussa, on niin kuin, ei ole ihan täydellinen, ja miinus on sellainen, että joku muu passaa, tai passari, jota heittää hialla. Et siinä on se 5-portainen arvostelu. Niin, ja sen lisäksi myöskin se paikka, mihin se syöttö menee, eikö niin? Kyllä, aika tarkkaan. Ja sitten pystyy vielä vastaanottamaan, miltä puolta se vastaanottaa, ja kaikki tämmöisiä hienouksia pystyy sitten. Yleensä mun ainakin pitää laittaa ne videot jälkikäteen sinne puolet, että niitä ei ihan kaikki kerki. No niin, totta. Mutta sitten pelaajelinnissä, kun sanoit videopalaveri, niin niissäkin on ollut ilo olla monen joukkueen mukana, niin semmoinen nivaska, monisten nivaska tulee sitten pelaajille, missä on syöttösuuntia, mitä kaikkea? Meillä on oikeastaan palaveri vähän sellainen, että pelaajat tekee itsestä. Okay. Tein sun vihot niille ja valmentaja näyttää ja sitten kirjoitetaan vähän niin kuin koulussa, mitä opettaja kirjoittaa taululle. Eli niin kuin opitaan se, tavallaan niin, sillä tekemisellä. Vähän paremmin, että jos on valmis nippu, niin ei kaikki eikö lukee niitä. Sä pelasit itse 90-luvulla, joo. niin varmaan peleihin valmistautuminen oli aika erilaista kuin tänä päivänä. Kyllä, joo, ei paljon videopalavereja ollut. Kuinka paljon parempia tekin olisitte olleet esimerkiksi Salon viestin kanssa silloin? Joo. Kirtoheittimellä katsottiin jotain kalvoa joskus muistaakseni. Niin, eli oli kuitenkin hyökkäyssuuntia tämmöisiä jo siihen aikaan. Ja me muistetaan myöskin, että tuossa usein valmentaja, apuvalmentaja piirtelee jotakin tuossa vaihtopenkillä. Mutta tilastoilla sitten muutakin apua saadaan. Tässä on niinku, tilastointihan on nyt vähän väärä sanakin tässä. Se on analysointi. Kyllä. Sitten sinne merkataan esimerkiksi puolustusvirhe, jota voi ihmetyttää, kun tulee niin paljon puolustusvirhejä. Mutta se on lähinnä sen takia, että sitten pystytään videolta kaivamaan niitä, jos on, niin kuin, halutaan katsoa jälkikäteen, että onko se paikka ollut ihan oikein. Ja se ei taas vaikuta tilastoihin mitenkään, että jos on niin kuin puolustusvirhe tai torjuntavirhe, niin just sinne laitetaan just vähän sen takia, että sitä ihmetyttää, että miksi niitä on niin paljon siellä liveskorissa näkyy. Niin. Ja mitä kun peli loppuu, niin tiedätkö, mitä pelissä on tapahtunut? Okei, okay, suurin piirtein. Onko se asia, mikä on kehittynyt niin, myöskin sitten, että sä pystyt keskittymään myöskin sen pelin katsomiseen? Kyllä sitä, no ei kauhean tarkkaan, mutta aika ei kauheasti pysty elää siinä mukana ja kannustaa vastusta. Tai niin kuin omaa joukkoja tietenkään. Ja olla niin kuin, kyllä se aika kuulina pitää olla. Joo, mutta pitää toimia koko ajan kuitenkin. No entäs nyt, kun sä oot kertonut sille Chakanille siitä, että se kiin tulee siitä takapateri usein ja nyt se hyppääkin sitten väärään paikkaan, niin kuinka paljon sä tunnet siltä, että tuntuu siltä, että sä oot tehnyt turhaa työtä? No vähän joskus tuntuu siltä, mutta kyllä se joskus sitten oikeinkin menee.
Hyvä. Hei, tsemppiä iltaan tästä eteenpäin ja kiitos, että tulit meille ja ruudunkatsojille kertomaan, mitä niin sanottu, mitä sä käytit sitä hienoa sanaa, analysaattori, niin, analysoija tekee. Sovitaan ne, mitä analysoija toki. Kyllä. Kiitos.